Huomenta. Ollaan täällä talvisen Oulujärven rannalla ja tarkoitus olisi lähteä minun henkilökohtaisesti ensimmäiselle talvivaellukselle. Eletään nyt aika sydäntalvea, helmikuun puoliväliä ja kelikin on nyt sen mukainen, että pakkasta täällä auton mittarin mukaan semmonen 26 astetta ja kylmät pari päivää on tulossa. Tarkoitus meidän hiihellä tästä Manamasalosta tuonne Ärjänsaareen. Pistetään sinne leirit pystyyn. Ja ainakin alkuperäisen suunnitelman mukaan, että ollaan siellä pari yötä ja sitten ylihuomenna hiihellään takaisin tänne Manamasaloon ja lähdetään täältä pois. Mutta katsotaan mitenkä suunnitelmat elää. Keliolosuhteet on aika raat ainakin luvattu tähän reissulle, että semmoista 20 asteen tuntumaa on päiväsi tuo pakkaslukema ja yöllä mennään sitten lähemmäksi 30. Että tämmöiset aika haastavat ja tämmöiset tunturisimulaattoriolosuhteet näin ensimmäiselle reissulle. Oulujärven seikkailu. Janosen kanssa lähdettiin pienelle talvivaellusretkelle Oulujärvelle. Manamansalosta hiihetään Ärjänsaareen ja tarkoitus meillä olisi ollut pari päivää täällä retkellä, 2 yötä siis. Mutta tää olosuhteet on niin raat, että me ollaan päätetty, että jos tulee hätäpuseroon ja ei pärjätä, niin me hiihetään heti takaisin. Välittömästi keskeytetään tämä operaatio ja hiidellään lämpimään autoon. Mahdollisesti huomenna, jos meillä on aikaa, niin katsotaan vähän varusteita läpi, että mitä tämmöiselle retkelle ollaan otettu mukaan. Meillä pikkasen Janusen kanssa eroaa välineistö, niin verrataan niitä. Ja sitten katsotaan, että mitä tämmöinen talviseikkailu vaatii varusteiden puolesta. Nyt on pikkumatka tässä jäällä hiihetty ja melkoinen usva on tuolla taustalla. Ei oikein hirmu kauas kyllä näe. Tuolla tuo aurinko alkaa pikkuhiljaa kyllä nousemaan ja näyttäisi siltä, että kirkastuu. Mikä kyllä meille kelpaisi oikein hyvin. Mutta eipä siinä, suksi luistaa hyvin ja on helppoa ja kivaa tähän asti ollut. Ja tästäpä se matka vielä sitten jatkuu. Vielä on semmonen 13 kilometriä ainakin edessä, että aika pieni raapasu vasta tultu. Ei muuta kuin kovaa ajo. Nyt ollaan noin ehkä 1/3 hiihelty tuota meidän matkaa ja hyvin on kyllä pojille suksi luistanut ja aivan tosi siistiä täällä on kyllä hiihellä, että tämmönen white outti on vähän joka puolella. Nyt varsinkin kun tuosta mantereista erkaannuttiin sen verran, niin ei täällä niinku kaikkialle kun katsoo, niin on pelkästään valkoista vaan ympärillä. Et vähän tietysti hankaloittaa suunnistusta tämä, että ihan täysin karttakepsi suuntimo mukaan ollaan menty ja vähän semmoista siksakkia ollaan sitten tultu, mutta on tämä ollut kyllä
tosi siistiä tähän mennessä ja hyvin on kyllä jalka pelittää ja on monosyönnillä. Nyt on kohteeseen saavuttu tässä Ärjen saarella. Nyt ollaan, että semmonen pikkusen vajaa 15 kilsaa oli sitten loppujen lopuksi tuo hiihtomatka. Tuosta matkalta nyt hirveästi klippiä ei tullut kuvattua, sen verran ilakka täällä on, että ei kärsi kyllä hanskoja pitää yhtään käsistä pois. Heti jäätyy sormet, mutta oli kyllä kommea hiihtomatka. Aika pitkään pysyy tää saari tuolla Usvan peitossa, että olisiko noin 6 kilometriä ennen kuin täällä oltiin, niin alkoi jonkin verran näkymään se saari. Mennäs usko loppua sinne kesken kaiken, kun taaksepäin kun katsoi, niin näkyy tosi paljon matkaa taaksepäin ja eteenpäin, niin ei mitään muuta kuin sumuverhoa. Mutta aletaanpas tässä sitten tamppailemaan teltalle paikkaa. Tuossa taustalla on tuommoinen päivätupa. Käydään sinne vähän tutustumassa ja aletaanpa sitten, kun telttapaikka on tampattu, niin ruuan laittaa. No niin, täällä ollaan Samin kanssa hiihtovaellushommissa ja semmonen 15 kilsaa tultiin ja nyt ollaan täällä Ärjäsaaren rannassa, niin kerropa Sami vähän tilanneraportti. Tilanneraportti on semmonen, että kaikki paikat on jäässä, niin kuin luonnollisestikin. Käyttöpussi tälle makuualustalle hajos. No venttiilit ei mene kiinni, mutta muuten on hyvä buugi. Onko mennä mukavaa? Mulla on selkä ihan soirona, nivuset ihan soirona. Sitten se vetää silleen kramppi, ettei saa välillä henkeä, niin on mukava mennä. Jatkamme harjoituksia. Joo. 2 tuntia ollaan keitetty vettä. Ollaan saatu litra keitettyä. Tällä menolla niin joskus aamuyöllä 4 päästään nukkumaan. Mahtava meno tällä. Kiva on. On meillä tosi kiva. Ei siitä ole epäilystäkään. Huomenta. Jäi vähän kuvailut eilen vähille, kun oli niin kova pakkanen tuolla, että ei nämä meidän vehkeet oikein halunnut pelittää, niin ei saatu kontsaa eilisillan tapahtumista purkkiin, mutta tosiaan tultiin eilen siinä vähän ennen hämärtymistä tänne Ärjäsaarelle. Siinä syötiin ja pystytettiin teltta ja teltan pystyttäminenkin oli melkoinen projekti. Oli kaikki niin jäässä, että saatiin oikeasti taistella pitkä aikaa tässä ennen kuin saatiin teltta pystyyn. Ja Samilla veti koko kroppa ihan juntturaa. Hyvä, että mies pystyi kävelemään, niin sekin vähän huolta toi tässä, että mitäs tästä oikein tulee. No eipä siinä, saatiin loppupeleissä teltta sitten kasattua ja sitten meillä alkoi semmonen vesien sulatteluprojekti tässä. Bensakeitin tähän meillä ei ole ainakaan vielä toistaiseksi, se kyllä täytyy laittaa ostoslistalle, mutta aika nihkusta oli tuolla kaasukeittimellä 25 asteen pakkasessa keitellä vesiä. Me 3 tuntia keiteltiin ja saatiin 2 litraa kuumaa vettä. Et pitää tässä yrittää tänne vähän muita ratkaisuja. Tuo maa on niin pirun kylmä, niin jos tuossa on tuo päivätupa onneksi, niin jos siinä saataisiin vähän rivakammin, että ei mene koko päivää, että saadaan vesiä keiteltyä, että kerättäisiin tänne jotakin muutakin kanssa duunailla. Mut tästä pitäisi pikkuhiljaa makuupussista nousta ylös. Ei kyllä kiinnostaisi yhtään. Täällä on niin kiva lämmin kyllä olla ja pötkötellä täällä makuupussissa. Yö meni tosiaankin oikein mukavasti. Ei tullut kylmä ja
eipä pitäisi alkaa pikkuhiljaa suorittelemaan hommia. Hyvä päivä tästä vielä tulee. Jospa saataisiin tämän päivän nimissä vähän kuvattua matskua, ettei jäisi ihan tyngäksi tämä dokkari. Ja huomenna olisi tarkoitus sitten aamulla varhain purkaa leiriä ja lähteä hiihtelemään takaisin autoille päin. Joo, mitäs murheita mulla on? Joka paikka on ihan jumissa, selkä on jumissa, lonkan koukistajat on jumissa. Varpaat jääty eilen, nyt pitää katsoa koko yön on pakottanut ukkovarvasta. Se on vähän huono juttu. Se on todella huono juttu, niin pitää tsekata, että miltä se varvas näyttää. Hyvällä sykkeellä eteenpäin mennään siltikin. Nyt katsotaanhan hirveä ähinä käy täällä näin, mutta vittu jos se on musta, niin mä kyllä itken vähän. On se paleltunut. On se. Ikävän näköinen. Joo. Ei se auta, kun pitää lämpimänä siihen. Vittu. Ei pitäisi kiroilla, mutta vähän ärsyttää nyt. No, katsotaan. Lämpimänä pito ja kuivana pito ja liike on lääke varmaan tähänkin. Kyllä. Onneksi ei ole musta tuo varvas kuitenkin. Se olisi vähän... Olisi päästy kenttäamputaatiota. Niinpä. Mutta tosiaan koko yön se pakotti tuohon varpaaseen. Mä en saanut oikein kunnolla nukuttua, kun jomotti sille. Tasaisin väliajoin herätti. Täällähän on siis tämmöistä huurua joka paikassa. Ja niin kuin näkyy tuosta mikistäkin, niin on huurusta. Mutta tosiaan pikkasen voitaisiin katsoa noita varusteita, mitä on täällä mukana meillä. Mulla on 2 untuvapussia. Oli viime vuonna päällekkäin ja siinä makuu tai suojapussi lakana. Ja oli varsin toimiva setti kyllä. Ei ollut missään vaiheessa kylmä. No ihan pikkasen viileä oli alussa ennen kuin keho rupesi lämmittämään ne pussit, mutta todella mukava ja sopiva oli nukkua. Ainoa vaan tuo 2 pussin järjestelmä, se on todella hanurista niin kuin siinä mielessä, että sun pitää 2 pussia niin kuin laittaa päällekkäin ja saada ne kiinni nyhrättyä jotenkin sieltä, että sä oot siellä pussien sisällä ja sitten nyhräilet niitä pusseja kiinni, niin on ihan älytön työ. Mä varmaan puoli tuntia meni mulla tossa eilisiltana aikaa siihen, että sai pussit kiinni ja jollain tavalla sulettua, niin semmoisen ilmataskun sinne. Mut mitäs pusseja mulla on? En muista ulkoa näiden nimiä, niin pitää kaivella. Elikkä Marmot ja Lost Coast 15. Tässä komfortti on -4, limiitti -11. Elikkä mulle sopivaa jossain siinä välillä. Sitten tuolla on Haglöfsin Koga. Tämä Koga Haglöfs oli päällimmäisenä pussina johtuen siitä, että tämä on vanhempi ja aikaa nähneempi, niin se on enemmän altis sitten vaurioille se ulkopussi. Mutta tosiaan Haglöfsin Koga komfortti +2, limiitti -4. Eli näistä yhteenlaskettuna niin pärjää just semmosessa 20 pakkasasteessa niin varsin hyvinkin. Tai ainakin nyt pärjäsi. Ulkona oli, kun ruvettiin nukkuun, niin -26 astetta pakkasta. Teltassa sisällä mä katsoin jossain vaiheessa, ne oli 15 astetta yöllä se keskilämpötila. Niin
semmoisen 5-10 astetta se teltta lämpenee nukkuessa tai on lämpimämpi kuin ulkoilma. Mutta varsin toimiva setti. Ja se makupussi lakana, mikä mulla on, mistähän mä löytäsin se. Tämä on tämmönen silkkinen kokoon Mumiliner pussi. Tai lakana varsin hyvä oli tuolla, mutta siis nyt kun on 3 kerrosta päällekkäin sulla tuossa noita pusseja ja lakanoita, niin on se nyhrääminen, että saat sen toimivaksi setiksi. Mut semmonen. Janhusella multa lainassa ollut talvimakupussi, hyvinkin jytäkkä. Ei mitään mallimerkintöjä eikä mitään muutakaan tietoa tuossa pussissa. Maksoi 40 itse asiassa, nyt pystyy paljastamaan nukutun yön jälkeen niin tori.fiistä, että niinkin laadukkaalla pussilla mentiin. Joo, eli uloimpana oli tää Samin mainitsema talvimakupussi. Ja mullakin tämmönen useamman kerroksen ratkaisu. Mulla oli sitten tämä alla tämmönen 3 vuoden ajan makupussin vaude. Rottenstein 450. Tässä on komfortti -2, limit -6. Ja sitten mulla oli tämmönen puuvillainen aluslakana täällä alla. Ja tuo uloinpussi oli tosi väljä, niin sinne kyllä mahtui oikein kivasti sitten tämä untuva pussi ja sisälakana alle. Et huomattavasti vähemmän mulla meni ähräämisessä aikaa kuin Samilla. Et oli sen verran väljemmät ehkä nämä pussukat, mitä hällä, niin oma aikansa siinä tietysti piti asetella, mutta aika vaivattomasti sitten homma meni ja oli kyllä lämmin nukkua, ei ollut yhtään kylmää. Ja laitettiin vielä silloin illasta lämmin vesipullot tuonne Kyllä. pusseihin vaikuttelemaan, että meillä on nyt sulaa vettä heti aamusta tässä ja se ensimmäiset 2-3 tuntia etenkin kivasti jalkoja ja varpaita lämmittiin. Et vähän meinas olla varpaat kylmät, kun meni nukkumaan, mutta ei ollut kauaa. Mutta oikein hyvin näillä vermeillä pärjättiin tämä yö, vaikka oli tosiaan ulkona aika vilakka. Ja ei ainakaan varusteista ollut nyt kiinni tämä, että oltaisiin huonosti nukuttu. No niin, eli makualusta, se on vielä tärkeämpi mitä nuo pussit. Me lähdettiin 3 kerroksen taktiikalla. Ihan ensimmäisenä alle laitettiin tuo avaruuslakana. Sen päällä on 2 Intin tai Savotan retkipatjoja. Erittäin hyvä solumuovinen patja siihen väliin eristämään. Ja sitten on päällä Exped Synmat Duo 2. LV, kun sehän oli muistaakseni se mallimerkintä, mutta Expedin Synmat Duo. Ja mikä siinä on etuna, niin ei tule tämmöistä väliä tuohon nukkujien väliin, vaan tämä on iso yhtenäinen patja. Ja se on aika hyvä R-arvo, siinä oli joku 4,9 R. Ja noissa Savotan patjoissa niin 2,5 taitaa olla, jos oikein muista. Eli 7,4 nopealla matikalla niin päästään R-arvolla, mikä rupeaa olemaan aika hyvä. Ja sitten siinä vielä lisäksi se avaruuslakana alle hohkamaan kaiken lämpöenergian takaisin ylöspäin. Mulla ei ainakaan ollut kylmä niin kuin pohjalta päin missään vaiheessa yötä. Että hyvin toimi tämä setti. Sitten mulla oli pikkasen untuvaa takkia tuolla niin kuin selän alla ja pään alla lisäeristeenä, koska tiesin, että en saa niin tiiviiksi yläkroppaa kuin pystyy saamaan, niin tuolla tuplapussijärjestelmällä se toimi varsin hyvin. Mutta nyt sitten liikkeelle.
pakko liikkua täältä jonnekin päin. Emme voi koko päiväksi jäädä tähän ynnykkään, vaikka täällä mukava olisikin. Niin voiton sikaarit poltamme, kun pärjäsimme tämän ensimmäisen yön varsin mainiosti. Ongelmaa meillä vähän pukkaa. Täällä tuo vesien keittäminen on edelleen älyttömän hidasta. Meillä vain yksi kaasukeitin toimii. Niin meillä menee noin tunti, että saadaan kiehutettua noin 1 litra vettä. Niin päiväagendana meillä on, että lähdetään tuossa 2 kilometrin päässä käymään. Siellä pitäisi olla polttopuita, ainakin toivottavasti. Nuotiopaikkahan meillä on tuossa tuvan vieressä, että tehdään tähän sitten nuotiot ja keitellään sitä vettä sitten siinä. Mutta jos se ei onnistu, niin sitten me lähdetään yötä vasten painelemaan täältä pois. Onneksi meillä on valmis latu, mitä pitkin kulkea. Mutta kelihän täällä on muuten oikein mahtava. 20 astetta pakkasta, aurinko paistaa. Et kyllä täällä muilta osin viihtyy, kunhan vaan saadaan tuo vesihuolto kuntoon. No niin, palattiin ihan alkukantaisten perusasioiden äärelle. Meillä on tuli. Sillä me saadaan sulatettua vettä todennäköisesti nopeammin kuin noilla keittimillä ja saadaan nesteytettyä taas perusasioita, saadaan tehtyä ruokaa perusasioita, lämmintä juotavaa perusasiat. Nyt ollaan perusasioiden äärellä. Ja saamme itsemme lämpimiksi. Kyllä. Joo, täällähän tuuleksi aika hyvin nyt. Herättiin hyvin huonosti nukutun yön jälkeen. Makupussit on sen verran kosteet, että se ei enää eristä samalla tavalla toissa yönä. Tästäkin selvitään. Nyt on aamupala nautettu ja seuraavaksi olisi leirin purku. Kehtuuttaa aika paljon. Ja sitten olisi 15 kilometriä hiihtoa, mikä kehtuuttaa kanssa aika paljon. Mutta hyvällä tsempillä. Tohon suuntaan lähdettiin. Sinne siis. Näihin kuviin. Ollaan tässä viimeiseen aamu jokunen hetki sitten heräilty ja aamupalat syöty ja leirikin purettu ja tarkoitus olisi lähteä sitten hiihtelemään takaisinpäin tuonne autoja kohti. Aika vähäiseksi jäänyt tää kuvailu. Ei oikein akut toimi eikä varavirtalähteet toimi, niin emme olla saatu hirveästi kuvattua, mutta on kyllä ollut todella mielenkiintoinen reissu. On tullut huomattua, että voi tämmöisessä aika napakassa pakkasessakin ihan hyvin pärjätä ja pienellä upgradeilla sitä pärjää vielä sitten kovemmissakin pakkasissa, jos haluaa lähteä semmosia haastamaan. Että oikeastaan bensakeitin on ihan ehdoton hankinta kyllä tulevaisuuteen. Noilla kaasukeittimillä ei tee näillä pakkasilla yhtikäs mitään. Vesien sulattelu kestää puoli päivää sillä. Niin bensakeittimellä on ihan ehdottomasti parempi sitten kyllä keitellä. Mutta eipä tässä. Laitetaan vielä loput kamat tuonne ahkioihin kyytiin ja hiihtokamat päälle ja sukset jalkaa ja lähdetään suksimaan täältä vittua. Jes, ja päästiin perille. Voi vitsi mikä reissu. Aika sanattomaksi vetää. Meillä oli ihan älyttömästi haasteita tuossa matkan varrella. Niistä kaikista selvittiin nerokkuudella ja viekkaudella, niin päihitettiin nämä ongelmat. Janusen eka talvivaellus ei olisi karumpaa keliä voinut siihen oikeastaan tulla. No jos olisi tuullut vähän enemmän, niin siitä olisi ollut karumpi, mutta kova jätkä on Janhonen kyllä. Ensimmäinen talvivaellus ja -25 lasissa, niin